nyt lähetä. Noniin. Riemuiten kuljen kun kuningas mä oisin. Naura Kuutamoon. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin. Naura Kuutamoon. Naura Kuutamoon. Jaha nyt koko sitten Pirkukka. Ole nainen. Kun Caprin saarella mä näin kerran Chinan kauniiksi kai. Itsetä eteen, kun sain mä kerppaan viinan kauniiksi mainittu. Oi! Toisaalta naisten silmät sai nyt killouuden, mutta viini virtaassa